No siis, terve. Alltså hej. Tässä on mun kaveri Juhanna. Alltså heter bäst och Mikaela. Meillä olisi tähän niinku tarkoitus vähän. Ja. Pidetään tähän. Okej, alltså vi måste nog införa det alltså. Mut niin, siis pointtinahan on nyt se, että siis mehän ei olla meikattu. Ja. Meidän täytyy siis nyt ensin laittaa. Alltså det känns alltid dagens riktigt snart. Det är till och med sån sminkning. Ganska. Okei, ainakin mä laitan hiukset Timuun. Niin me kannattaa Ai vitsi kun mä ajattelin muuten jatkaa tästä näin. Mä halusin ottaa vähän neuvoja. Siis mä mietin itse kun mä en löydä sitä ikitoista. Ai jaa, kun ei chocolate. Ai jaa, onpa hyvä. No niin, se riittää. Jaa. Siis miten olis jos mä nyt aloittaisin hampaiden teistä? Joo. Ei. Lausi toimii auki. Pieni putsi väliin. Mun hammasharjahan on tuossa keskellä. Ei mä löydä ihan just mä olin. Musta tuntuu, että sä voit käyttää sitä hammasharjaa. Mä jätän se väliin. Ja. Hei. Mulla on viikko, kun varotaan. Kyllä kannattaa lippuja tähän. Metriä lautasta. Ei ole käsissä. Nyt mä varmasti nyt Mikä ei lähdy tästä. Miten olis, et niinku, hei, mitä? Kyllä ensin nyt. No siis mä ehkä, sä voit aloittaa hulkuna, mä otan kyllä ritsarilla ton. Siis nonisti, se onko näyttää alkaa tää uut matkaa. On aivan laittaa. Vasenhan pitää myös. Miltä tää näyttää, hei? Voisit näyttää? Voisit näyttää? No aivan. Hei, mä otan huulipunaa. Sopii sulle. No siis mennään nyt, mä otan huulipunaa siinä välissä niinku. Ai että tää punainen on mulle yksi. Hei, nyt meni peiliin mulle. Oi vitsi, hei, tää teekki on aina niin vaikea. Hei, siis, mä oon nyt laittanut tää listarin, niin voisin mä nyt vaikka laittaa nää hiukset. Ai kun ties mun pitää ottaa bandana aika pois päästä. Voi vitsi, taas se on niin vaikea. Hei, muuten parempaa shockwavesta shokkaria. Ja niinku. Ja ich weiß, du kriegst natürlich das Shockwave. Joo, mennään päälle. Mä en laita tätä vähän näin. Ai, et on muuten niin ihanaa. Mä sytän pääsin Ai mitä mä teen bileet? Niinku? No mä nyt ainakin kelassa biletää ihan täysin. Saa ehkä muutaman snapsin. Miten se on jonkin sydän? Joo, no siis mulla on ollut vähän pieni juttu Janne kanssa. Mit Janne immer sydän? No joo. Mulla on tullut pientä juttua vähän niinku se. Oh my god. Voisin vähän ottaa luomivärillä. Mä otan luomivärillä. Mitä? Mitäs siika? Hei, Janne on aivan ihan. Tiedät oikeesti näistä vetinoista. Okei. Oi! Tää on lempari. Tykkääksä tästä mun villasta? Oi, ihanaa. Oi, kiitos. Hei, mitä sä sitten vähän? Ei nyt tiedä. Hetkinen. Nyt mä vaan hissasin, mulla on aivan kauhea jana. Ja? En mä nyt enempää luomiväri aion laittaa. Tää musta on pienpää. Liiduu, eihän mä tuota shokkaria. Mä olin melkein laittanut shokkariin niin. Oh my god, jääkin. Juomassa. Ja, niin sen aamu. Mut pissasin niinku just tää näin sammuleen. No, det snabbt i link där man skulle kunna använda. Ai kiitos. Joo, mä tiedän. Mä haluan laittaa vielä hiukan, mutta hei, mä oon nyt noin aika hyvä.
Ja, musta tuntuu, että me oltais pikkusen ehkä valmiita. ja vi sollte jetzt Voi Niin hyvä, hei voi että mulla kuuma tässä. Ja, mich auch. Mir ist so heiß, ne? No niin. Ehkä me lähdetään nyt, että saatiin ihan Ja. Kiitos. Danke, danke.